Pehmitä posket, silitä nenää, huulin kun kosket, niin korvat ne herää. Kerttu kettu istui kolossaan. Hohoi, se huokaisi. Vielä vähän aikaa sitten se oli leikkinyt metsässä ystäviensä kanssa. Mutta sitten metsään oli iskenyt tauti. Oli vaarallista leikkiä kavereiden kanssa. Tauti saattoi tarttua ja nyt oli tylsää. Kerttu oli jo piirtänyt. Maalannut, lukenut ja tehnyt palapeliä. Ja nyt ei enää huvittanut tehdä mitään. Ei kerttukettu ollut koskaan viihtynyt isoissa eläinjoukoissa, mutta parhaan kaverin kanssa oli kiva viettää aikaa. Ensin yksinolo oli tuntunut ihan kivalta. Mutta Kerttu olisi halunnut nähdä jo kavereita. Kerttu päätti lähteä ulos kävelylle. Kerttu kulki, haisteli ja katseli ympärilleen, mutta ketään ei näkynyt missään. Kaikkialla oli yksinäistä. Kerttu istahti lempipuunsa juurelle. Silloin Kertun yläpuolella rasahti. Kerttu nosti katseensa ylös ja näki puussa pöllön. Hei, minun nimeni on Pirkko. Hei, hauska tutustua. Minä olen pieni yksinäinen Kerttu Kettu. Olen kierrellyt täällä metsässä ja huomannut, että metsän eläimet ovat kovin yksinäisiä. Kaikilla ei ole ruokatarpeita. Ja jotkut eivät pysty itse valmistamaan ruokaa. Olen miettinyt, miten voisin auttaa heitä. Voisitko sinä auttaa minua? Mutta miten minä osaisin auttaa? Minäpä kerron sinulle, mitä minulla on mielessä. Tämän ensimmäisen tapaamisen jälkeen Kettu ja Pöllö kokoontuivat usein. Toinen istui maassa ja toinen puussa. Pian suunnitelma oli valmis. Parin päivän kuluttua jokaisen metsän eläimen postiluukkuun kolahti kirje. Hei metsän väki! Olemme huomanneet, että moni kaipaisi apua tässä poikkeustilanteessa, mutta olemme myös huomanneet, että moni voisi auttaa toista. Jos tarvitset apua, kirjoita toive lapulle ja tuo se metsän aukion ilmoitustaululle. Jos voit auttaa toisia, poimi ilmoitustaululta yksi toive ja toteuta se. Jos ilmoitustaululla on joku, muista hajurako. Ja niin metsän eläimet ottivat ilmoitustaulun ahkeraan käyttöön. Saisinko apua kauppa-asioissa? Tarvitsisin kastematoja ja hyönteisiä. Toivoo myyrä. Mäyrä vei ostoskorin myyrän ovelle, koputti ja lähti pois. Myyrä kurkisti ovesta ja löysi ihanan ostoskorin täynnä herkkuja. Karhun kirjeessä luki: Pikkukarhut turhautuvat, kun ei ole mitään tekemistä. En keksi enää mitään. Silloin orava tarttui toimeen
ja alkoi kerätä laatikkoon tavaroita pikkukarhujen leikkejä varten. Laatikollinen leikki-ideoita saapui karhun kololle. Ja kuinka pikkukarhut ilahtuivatkaan avatessaan yllätyspakettia. Kerttukettukin halusi auttaa. Mutta miten pienen hiiren kanssa voi puhua menemättä kovin lähelle? Silloin kettu muisti leikkineensä lapsena purkkipuhelimella. Toimisikohan se? Pian hiiri ja kettu höpisivätkin jo purkkipuhelimien välityksellä. Ilmoitustaulusta oli tullut keino auttaa toisia. Pienellä avulla, jota eläimet antoivat toisilleen, oli suuri merkitys. Eläimet eivät olleet enää niin yksinäisiä. Kun eräänä päivänä tauti oli vihdoin ohi ja eläimet saivat taas liikkua vapaasti, he eivät unohtaneet ilmoitustaulua. Yhä se täyttyi viesteistä. Avunpyyntöjä enemmän viesteissä oli nyt kiitoksia ja iloisia terveisiä. Seuraavana kesänä ilmoitustaulun ympärillä järjestettiin yhteinen juhla, johon kaikki metsän eläimet osallistuivat. Meidän perheen.